Tervetuloa Meininkipajan podcastin pariin. Meillä on tänään vieraana Sara Strömmer, laulaja ja lauluopettaja. Lauluvalmentaja suorastaan. Joo, kyllä. Suorastaan joo. Jumalatar. Kyllä. Mikä? Jumalatar. Jumalatar. No, minkä takia niin pitää vähätellä? Niin. Suomalaiset on aina silleen, että ei tässä ole mitään. No kun Mika on Salokin sanonut, että mä oon legenda. No niin. Joo. Epävirallisesti kruunattu. Just näin. Laulaja Jumala. Ja tässähän on muuten niin, meillä on tulossa Shireenin kanssa festivaalikeikka Saari Helvetissä. Ja mä olen koko festarin ainoa naisartisti. Niin vähän, tämähän siis se... kuningatar-titteli vaan jatkoa. Kyllä, kyllä. Tämä on selkeä merkki. Eli oot se niinku samalla uniikki. Joo, just näin joo. Ei se räppäri. Ei. Mutta hei, Sara, kiitos kun olet meillä vieraana täällä. Kiitos. Täällä on kiva käydä, että tulee toista kertaa. Just. Kyllä. Joo, on tosi mahtavaa olla täällä. Kiitos kun otitte mut toista kertaa tänne. Joo, kiitos kun tulit pelastamaan meitä taas kerran. Meillä tosiaan tuli vähän teknisiä ongelmia, että meidän ääni kyykkäs kokonaan ja huomattiin se vasta jälkikäteen, niin muistakaa backup aina. Kertaa 19. Control save. Kyllä. Meillähän hävisi itse asiassa juuri Shireenin intro hävisi pitti-avaruuteen, kun unohtui yksi semmoinen control save tuosta noin hupsista. Näin voi. Onneksi meidän viat on just oikeasti aina tekniikasta kiinni, eikä tollaisia amatöörimäisiä, niin kuin joilla nyt saattaisi olla. Niin, nimenomaan. Mm. Juuri näin. No niin, mitä kuuluu? Totta, apua. Mä kerroin jo viimeksi kaiken. ihan hyvää kuuluu. Mulla alkaa kesäloma ihan justiinsa, että nyt mä oon tykittänyt töitä aika paljon, että koronasta ollaan onneksi päästy nyt jo vähän niin kuin plussan puolelle. Se oli aika rankkaakin, kyllä mulla siis tällä viikolla tuli pari peruutusta koronaoireiden, eli ihan perusflunssaoireiden takia, että kyllä se niin kuin vieläkin näkyy siinä omassa työssä, mutta nyt ollaan jo plussan puolella ja siitä mä oon itse tosi iloinen. Joo, se on kyllä hyvä. Riittää töitä niin sanotusti. Kyllä. Tuossa vähän oli, aika sitten oli juhannuksena Fear of Dominationin kanssa se numero striimikeikka. Se meni mun mielestä ihan hyvin. Se meni, koska minä näin sen. No niin. Siis yllättävän hyvät soundit, koska mä vähän pelkäsin sitä, että mitä näistä tulee, kun striimikeikoista on nähty sellaisia ihan hyviä toteutuksia ja sitten ollut sellaisia, niin että... No mehän puhuttiin siitä kameramies. Poloisesta, joka siellä yritti niinku luovia, niinku teit on jonkun verran paljon sitä porukkaa lavalla ja toinen on lavan vieressä, oli, mihin väliin tästä nyt niinku? Kaikilla rakkaudella, mutta olihan se nyt välillä vähän järkyttävää jo, että tulee joku kitarasoolo ja sitten kuvataan meidän komppikitaristia tai jotain ihan muuta. Tostakin muuten just puhuttiin niinku se, että jos niinku hakeutuu kameran taakse, niin se ei ole ihan sama, että kenet sinne niinku ottaa. Kyllä. Kyllä sellainen orientoitunut tapahtumakuvaaja on ihan eri niinku ihminen kuin tuollainen niinku dokumentti tai vuotokuvaaja. Just näin. Kyllä se niinku, vaikka ajattelisi silleen, että tai sanotaan näin, että kannattaa pyrkiä tekemään monipuolisesti esimerkiksi media-alalla niinku kuvaustöitä, mutta silti kannattaa myös niinku, ehkä niinku miettiä tolleen myös niinku tuotantoyhtiön. Niin kuin, että projektikohtaisesti, että ketä kannattaa palkata mihinkin hommaan. Koska tavallaan niin kuin, itsekin koen, että mullakin on kuitenkin niin kuin musiikkipuolta kokemusta, niin osaa ymmärtää sit sitä juurikin tämmöisessä tilanteessa, että mitä kannattaa kuvata ja analysoida vähän sitä. Ja tunteeko sitä tuotantoa, koska mun esimerkiksi niin kuin tiettyjä bändejä niin olisi hitoa paljon helpompi kuvata, koska me tunnen sen tuotannon ja me tiedän ne biisit, kuka soittaa minkäkin soolon. Kyllä. Kyllä se antaa sellaista puskuria kumminkin, että se jättää pelivaraa sit siihen omaakin liikkeeseen. Kyllä. Siihen, niin kuin... ja tavallaan osaa vähän ennakoida. Että, ja vastaavasti se, että onhan se niin kuin, koen, että sitten jos teillä nyt teidän musiikki ei ihan mene kuitenkaan sinne niin kuin mättöosastolle, mutta esimerkiksi semmoinen ihminen, joka ei pysty kuuntelemaan metallia tai ei välitä semmoista musiikista, niin se varmasti on niin kuin raskasta sitten sille kuvaajallekin yrittää keskittyä siihen, jos se ei niin kuin tykkää siitä. No joo, mutta mun mielestä siinä kohtaa saat ehkä väärällä tontilla niin, siinä mielessä. Nimenomaan. Että kun se on kuitenkin, se ei ole kenenkään etu sit siinä vaiheessa, että sit nimenomaan. Sä kuvaat vaikka ihan mitä tahansa ja ihan sama ja sitten sä kärsit siellä henkisesti. Että. Kyllä. Mutta kyllä onhan tuo kenttä niin kuin hankala, koska teillä on kuitenkin muutama ihminen enemmän kuin normaalisti yhtyeessä on, jos ajatellaan niin kuin tuollaista 4 henkistä. Niin. Teillä on 7, teillä on niin kuin Joo, 7 lavalla ja sitten me liikutaan kaikki tosi aktiivisesti. Kyllä. Siinä oli justiinsa semmoinen briefing,
ennen sitä keikkaa, että joo, täällä tämä kameramies tulisi sitten tämmöisen niin kuin käsikameran kanssa liikkuisi teidän keskellä. Sitten mä olin vaan se, juu. Onne. We'll see about that. Joo, sitten se oli jäänyt sinne lavan reunaan vaan. Se vai, ei pysty liikkumaan. Mutta ei se, siis se, mitä itse katsoin sen muutama otteeseen ihan noin niin kuin vaikka kotiläksynä, niin hyvinhän se meni. Ei, siis, no mut. Vähän hankalaa tehdä tikusta asiaa, jos ei niinku tiedä, mistä puhuu. Ihan niin, samanlaisia, että menisit kuvaamaan tai niinku tuottaisit niin tommosen tai muun, niin jos et sen tiedä niistä yhtyeistä tai siitä hommasta yhtään mitään. Ihan samalla että kun myöhemmin tulee muita vieraita niinku muilta live-keikoilta, niin ihan samalla me on katsonut niitä. Kyllä. Et, kun siellä on kumminkin, ne on aina niinku yksilöllisiä ne tapahtumat. Ja sitten siellä on sellaisia sattumuksia vaikka, että niinku, niihin voi tarttua hyvin. Kyllä. Just näin. Ja kyllä se tälle artistikin näkökulmasta oli aika hurja sillä, että mitä meidän viimeisin keikka oli silloin Fodin kanssa 2020 elokuussa. Niin se oli melkein vuoden tauko. Kyllä. Niin kyllä se oli vähän semmoinen, että kun se striimi on sitten aivan täysin armoton niin kaikille instrumenteille, että sä et vaan pääse, jos sä mokaat, niin sitten se kyllä kuuluu läpi. Kyllä. Niin, tulee vähän niin kuin, siitä puuttuu se paine ja semmoinen, niin kuin, mikä vähän suodattaa niitä virheitä ja muuta kuitenkin. Joo, ja sitten live-miksauksessa kuitenkin voidaan vähän niin pehmentää kyllä sitä kokonaisuutta. Mutta et siihen nähden meni kyllä ihan hyvin, että ei tullut semmoisia niin kuin ihan mukavahan sitä oli kattelee ja kuunnella pitkästä aikaa, vaikka striimi olikin. Mä otin kyllä. Ja. Onko teillä niin kuin ollut ajatuksia, että te tekisitte tuosta striimihommaa niin kuin enemmänkin tai käyttäisitte jonkunlaista tuommoista variaatiota sitten myös tulevaisuudessa? No se pitäisi sitten vähän niin kuin silleen miettiä erikseen, koska toi on aika niin kuin hintavaa, jos itse lähtee toteuttaa. Kyllä. Et se ei taloudellisesti ole meidän kokoiselle bändille mitenkään järkevää. Ja et mä näkisin, että se striimi oli ehkä nyt tämmöinen korona-ajan kiva pikku lisä. Ehkä joillakin bändeillä se voi olla semmoinen, että just, että kun ollaan oikealla keikalla, niin se striimataan samalla sitten myös jonnekin palvelimelle, kyllä, että sitten ne, jotka ei pääse paikan päälle, voi katsoa sitä sitten sieltä. Niin se voi olla semmoinen uuden ajan lisäkin, mutta kun se ei se on vaan just se hintapolitiikka aika semmoinen hurja. Miten sitten pääset fiilikseen sitten samalla aikaa, jos sitä ihmismassaa siinä tai yleisöä, mitä se sitten kuitenkin tehdään? Tuosta yleisöstä puheen ollen, oliko sitten niin kuin numerokissa, että oli se hyvä puoli, että siellä oli kuitenkin ihmisiä? Joo, sinnehän sai sen 150 ihmistä yksityistilaisuuteen ottaa, että siellä oli niitä leiriläisiä ja oli ihana huomaa, että ne jaksoi tulla sitten katsoa sitä keikkaa. Et oliko minkälainen, niin kuin, te olette kuitenkin aikaisemminkin ollut festarilla paljon, niin onko niin kuin, minkälainen oli verrattuna niin kuin normaaliin? Et totta kai se on, niin kuin, tai sanotaan näin, että niin kuin, ottaa huomioon, että se on niin kuin vuosi välissä, niin tavallaan oliko, tai sanotaan näin, että kun pääsi taas keikalle, niin oliko se niin kuin suhteessa se, että minkä verran on, niin kuin, tai oletteko niin päässyt reenaamaan tavallaan esim. Niin kuin live-esiintymistä tai muuta sitten niin kuin porukalla muuten? Siis bändin kanssa? Joo, bändin kanssa oli koko kevään niin kuin vähintään kerran viikossa treenit. Et se treenaamispuoli oli niin kuin ihan sillä lailla, ettei mitään ongelmaa senkaan, mutta esimerkiksi niin kuin just tämä nummirokki, kun se oli niin kuin yksityistilaisuus, niin eihän siellä ollut sillä lailla niin kuin samat puitteet sitten kuin perusfestivaaleilla, että saa hakea sen rannekkeen sieltä ja oot silleen exclusive artist ja sulla on oma päkkäri. No oli siellä päkkäri, mutta kukaan ei vartioinut mitään, niin kuin, että kuka menee ja missäkin, että piti vaan luottaa ihmisten hyvyyteen. Et oli kiva päästä siis sinne Nummirokkiin ihan vaan fiiliksen puolesta ja kaikki meni kivasti ja siinä sai vähän siitä live-tapahtuman tunnusta kiinni, mutta eihän se ollut sama. Niin. Kuitenkin se, että sit kun sulla on täysmittainen festivaali, siellä on kaikki ne kojut ja kaljateltat. Ja sitä niin karnevaalitunnelmaa. Just näin, niin tämä se humu. Ja toki on se ihmismäärä myös itsessään ihan eri mittakaavassa. Että. Joo, mutta sai siitä pienen maistiaisen. Mä nyt odotan ehkä enemmän saarihelvettiä, koska se vastaisi enemmän lähemmäksi niin just sitä oikeaa helvettitunnelmaa, festivaalitunnelmaa. Itse otan Rock in the City ja sen pitäisi olla taas muutaman viikon sisään. Ai, pääsee pitkästä aikaa keikoille. Joo, sille mitä tämä oli? Joo, mulla on vaatimattomasti molemmat päivät. Niin okei, no siellä on.
No joo, älä nyt viitti, kun siitä on mitä, 150 metriä mulle kotiin. Niin. Aika kätevä kävellä. Saksia liikkuu vapaasti niin kuin alueelta ulos ja takaisin. Okei, kiva. Mm. Et heti kun rupeaa vähän ahistaa tai tulee vessahätä, niin voit vaan mennä kotiin. Joo, ja siitä kävelee tasan 2 minuuttia sitä aikaa. Mut Sara, sä oot niin. Lauluvalmentaja. Joo. Ja niin kuin tuossa mietittiin aikaisemmin, että sä oot kanssa niin kuin Suomessa ei ainut, mutta ainoita, ketkä opettaa myös niin kuin huutolaulua. Mm. Joo, tämä olikin joo, muistan sille edelliset podcastit. Mä yritän sillain overridea sen, mitä me ollaan puhuttu silloin. Mutta tosiaan se, muistan sen, että tarvittiin vähän jutella siitä, että joo, tosiaan Suomessa niin kun ei ole sillain hevilaulantaan ihan hirveästi paneutuneita opettajia, että on niitä, jotka tietää vähän sen tai vähän sinne päin, tai sitten on näitä itseoppineita muusikoitakin, jotka sitten niin kuin opettaa niitä metodeja, mitä niin kuin heillä on toiminut. Niin. Mutta mulla, kun mä tykkään opettaa enemmän complete vocal tekniikin näkökulmasta, eli kokonaisvaltaisen äänenkäytön tekniikka, niin siellä saa sitten anatomisesti niin kuin täsmällistä tietoa siitä, että mitä sun kehossa tapahtuu. Ja siksi mä koen olevani myös tehokkaampi opettaja just sen takia, että kun mä ymmärrän, mitä ihmiskehossa tapahtuu, ja pystyn sitten niin kuin auttaa tosi spesifisti sitten oppilaita niiden omissa haasteissa. Ja totta kai mä en ole siis jo, teen selviöksi sen, että en ole CVT-sertifioitu opettaja, että sitten jos haluaa erikseen niin kuin kunnolla siihen paneutua, niin siitä löytyy sitten omat sivustot netistä CVT:ltä ja sitten siellä on lista niistä opettajista. Katsotin punaisen langan tässä ihan täysin, mikäköhän mun idea oli. Niin sekin, että joo, no niin, CVT ei anna kaikkia vastauksia. Sieltä saa sitä anatomista hahmottamista, mutta onhan se laulaminen ja laulun käsittely niin myös omasta silleen, mitä pääkopassa liikkuu. Että se vaatii myös sen mielikuvilla ohjaamisen ja motivoinnin ja kaikkea tämmöistä. Siitäkin me ollaan puhuttu, että kyllähän sulla on niinku aika hyvä maine ihmisten keskuudessa tuosta hommasta, koska sinne asiakkaita tulee koko ajan lisää ja se on nimenomaan, se on mennyt tavallaan suusta suussa niinku kehu ja markkinointi. Ja myös, niinku ja myös käyntikortti. Kyllä, ja myös silleen, että kuitenkin noita niinku asiakkaitakin sulla on käsittääkseni ollut myös ihan niinku tavallaan ammattilaisista sitten niin kuin kokemattomampi ihmisiä. Siis mähän tosiaan perustin tämän mun toiminimen 2015 ja lähdin sitten rakentaa sieltä. Niin kyllä mulla on niin kuin ihan asiakkaita ollut ihan laidasta laitaan ja sitä oppinut tavallaan siitä yrittäjyydestä ja opettajuudesta ja laulutekniikoista sitten koko tämän 6 vuoden ajankin. Että sekin, että miten mä opetin vaikka särölaulamista ihan jopa 3 vuottakin sitten, niin sekin on kehittynyt siitä. Kyllä, totta kai. Joo. Mutta siksi mä palaan vähän tuohon lauluvalmentajatermiin, että mä en ole tosiaan käynyt kouluja niin sanotusti, että en ole laulupedagogi, niin siksi mä mieluummin käytän tätä lauluvalmentajatermiä, mutta se niinku kattaa aika hyvin mun mielestä sen fyysisen että henkisen valmentamisen. Mutta onko Suomessa yhtään huutolaulanta pedagogia? mä luulen, että Paolo Ripaldini on kaikista lähimpänä sillä, että hän on musiikin tohtori muistaakseni ja sitten käynyt myös kaikenlaisia seminaareja ja tämmöisiä. Joo, mutta kun rupesin miettimään vaan tavallaan sitä niin kuin koulutusta. Kyllä se on aika semmoinen niin kuin marginaalialue sillä lailla, että ei ole kouluja, missä opetetaan. Niin. Että näin sinusta tulee säädellä olemaan opettaja. Kysyntä kuitenkin kasvaa, niin kuin näinä päivinä. Koska kyllä luulisi. Niin, eikä, mutta siis ihmisillä on nykyään niin kuin mahdollisuus tehdä niin esimerkiksi ihan kotona itsekseen. Kyllä. Joo, mulle itse asiassa justiinsa linkkasi yksi oppilas, onko se viime viikolla yhteen YouTube-särölauluopettajaan. Sitten mä katsoin mielenkiinnosta ne videot, mun pitäisi katsoa vielä lisää. Mutta se, että sitten taas siellä mulle heräsi muutamia kysymyksiä, että ne metodit, mitä hän opetti ja miten hän käsitteli ääntä ja niin kuin ihan anatomisestikin, niin mä olin vaan silleen, että en voinut ymmärtää, miksi sä laittasit ihmistä, joka opettelee vasta hallitsemaan kehoaan ja ymmärtämään, mistä nämä säröt tulee, niin silloin oli jotain ihan semmoisia, niin kuin, selvä. Ja tossakin on ehkä se haaste, että kun varsinkin niin kuin säröilaulussa on niin helppo rikkoa sitten paikkoja, niin sen kanssa pitää olla sit tosi varovainen ja nimenomaan ymmärtää se, että mitä tekee. Joo, että mä itsekin jaan säröt sävelettömiin ja sävelellisiin säröihin, että joko siellä on äänihuulet mukana siinä särön tekemisessä tai sitten ei. Ja periaatteessa, jos sä yrität tehdä vaikka just tämmöistä sävelellistä säröä ja yrität puskea sinne liikaa, niin sä vaan vahingoitat niitä äänihuulia ja voit
tehdä aika isoakin damakea. Että on ollut näitä oppilaita, yleensä siis, joilla niin kuin on vaikka ääni tummunut ja ääni lähtenyt, ja jollakin on ihan katkeile ääni, että sinne on muodostunut polyyppiä, kyhmyä, arpeutumia, niin kuin kaikkea niin, mahdollista on nähty. No, siis vedät yli sen, niin kuin, että ne, eihän ne niin kuin palaudu enää siitä, kun tarpeeksi. Itse asiassa aika monet pystytään niin kuin puheterapialla ja tämmöisellä niin kuin kuntouttaa sitten, mutta se on sitten vähän pidempi tie. Itse asiassa tästä tuli mieleen Marko Hietala, joka silloin joskus sanoi, että häntä harmittaa, että häneltä leikattiin ne äänihuulet. Että kun se olisi puheterapialla voinut kuntouttaa ne. Että häneltä hän hävisi sitten aika paljon sitä äänialaa. Kyllä. Sitten. Mutta tuossakin ehkä on semmoinen, että sitä ei varsinkaan aikaisemmin ole ehkä tiedetty myöskään. No niin. Että no, nyt on ehkä tullut myös tietotaito on kehittynyt tässä ihan parin viime vuoden aikana. Mun mielestä tämä just tietotaidon lisääntyminen on ehkä lähtenyt jostain 90-luvulta vasta sitten kehittymään. Että on tullut ihan uusia metodejakin sitten laulun opettamiseen myös ihan normilaulussakin. Kyllä. Että aikaisemminhan se on aina tavallaan painotettu sinne klassiseen lauluun ja sitten lisää tilaa ja jotain ja tosi abstraktia semmoista, niin kuin, että siitä ei hyödy kukaan. Mut kyllä. Niin kuin, siksi mun mielestä vaikka CVT ei ole koko totuus, niin silti se on auttanut tosi paljon ymmärtää, että mitä siellä kehossa tapahtuu ja miten sitä pystytään sitten hallitsemaan. Eikö me puhuttu siitäkin, että se tavallaan se niin teoriapuoli ja opiskelu, niin se antaa ainakin sellaista sisällysluettelua. Niin kyllä. Ja sitten niin kokeilemalla ja nimenomaan varsinkin ohjatusti kokeilemalla, niin se on se, missä sitten alkaa löytää niitä, mitkä on niitä omia juttuja. Joo. Pakko muuten vielä semmoinen oma elämä esimerkki heittää siihen, että kun kerroit siitä ja niin on kuullut paljon hyvää palautetta just siitä, miten oot ollut niin kuin helposti lähestyttävä ja semmoinen niin kuin mukava niin kuin opettaja, kenen kanssa toimia. Niin sillä on, ja se, että on niin kuin motivoiva ja inspiroiva, niin se on tosi tärkeä niin kuin piirre. Koska kokemuksella mä muistan, kun mä itse silloin yläaste lukioaikoihin menin ekan kerran laulutunneille. Otin jonkun yksityisen tyypin, mikä niin kuin ensimmäisen kerran, niin kuin, minkä löysin jostain. Ja sitten tavallaan sit me otettiin ekan kerran, että lauloin yhtä biisiä läpi. Ja ensimmäinen kommentti on silleen, että joo, sulla on nenä ääni. Kiitos. Ja silleen, että niin kuin, tiedätkö, teini-ikäinen, joka on muutenkin epävarma itsestään. Ja vähän niin kuin se, että kyllä mä tiesin sen. Mutta, ja se on se syy, miksi mä menin laulun opettajalle. Mutta niin. Siinäkin on niin monta eri tapaa niin kuin tuoda se asia. Että jos mä en ole, tietysti mä nyt on semmoinen, että mä nyt on kunnianhimoinen ja on silleen, että minähän näytän, kuulee, että en mä niin kuin... Niin katsotaan. Niin, katsotaan, että käytännössä en mä niin kuin sen jälkeen ottanut enää siihen yhteyttä. Ja onneksi sen jälkeen löysin niin kuin motivoivan ja niin kuin hyvän lauluopettajan. Ja sitä kautta on sitten saanut tavallaan sit sen itsetunnon takaisin. Mutta kyllä mä muistan, että se oli tosi iso kolaus, että niinku aremmalle ihmiselle se saattaa olla syy lopettaa koko se harrastus. Joo. Mä oon kuullut jopa opettajista, jotka rupeaa niinku oppilaiden ihan elämäntapoja ja tämmöisiä kommentoimaan, että miten pitäisi liikkua ja miten pitäisi syödä ja näin päin pois. Mä oon vaan silleen, että se ei ole enää sitten niinku opettajan ja valmentajan tontti. Niin. Kyllä. Että mäkin, vaikka mä kuulen oppilaan äänestä, että mitä siellä mahdollisesti voi tapahtua niin kuin sillä lailla, että ne ei edesauta sitä hyvää terveyttä äänenkäyttöä, eikä soundillisestikaan kuulosta maailman parhaalta, niin silleen, että mä tuon ne ehkä siihen että tietoiseksi, mutta sitten mä enemmän se on sitä, että mä kysyn kanssa siltä oppilaalta, mitä hän haluaa tehdä ja millä tavalla me voidaan yhdessä sit kehittää sitä soundia. Et mulle se on se tärkein vaan, että oppilas itse on tyytyväinen siihen, mitä hän tekee ja mulle nyt se äänen eri niinku, käyttömuodot on vaan intohimo. Niin. Mulle se on vaan aina niin fantastista. No mutta toi on taas just sitä sinun parhaat. Kyllä. Tossa, että niinku, ei se ihme ole, että niinku kehutaan, koska kun niitä tapoja on monia ja itse ainakaan en ole semmoisessa, voisin niinku sanoa, että mikä on oikeeta, mikä on väärin, mutta mihin itse menisin, tai niinku menisin uudestaan, ehkä se on enemmän se tärkeämpi juttu, että kerran voi käydä melkein joka paikassa, mutta se, että menee uudestaan, niin kyllä minä silti sanoin. Kyllähän meidän pitää tehdä semmoinen vlogi siitä, että me käydään testaa. Kyllä. Ai niin, Strömmer coachingin. Joo, päivä. Kyllä. Strömmer vocal coaching. Meininkin pojat testaa. Kyllä. No niin, tervetuloa vaan. Mä keittelen kahvit ja laitan teet Örisee. Kyllä. Örisee. No okei, okay. Mitä te haluatte? Tää on just tämmöistä, että niinku aina sorsitaan meitä tenoreita. Okei, voit laulaa Hunting High and Low'ta sitten ihan. Että... No niin. Meillä oli viimeksi muistaakseni Alissa vai Klutsista pikkasen, niin
Ei Timo kotipellolta mitään pois, mutta kyllä mieluummin joku toinen. Joo. Joo, mä taisin sanoa viimeksi Alissa White Classissa, että hän on monipuolinen ja hyvä laulaja, mutta sitten Arch Enemissä hänen potentiaalinsa menee niin aika pitkälti hukkaan. Mutta just kun ei tule kaikkea niin käytettyä, joo, koska kyllä. Hänestä on muuhunkin ja se on kuultu ja nähty. Se on ihan niin selvää. Että... Joo, että se, nyt kun hän vetää tavallaan yhdellä tekniikalla yhdessä bändissä, niin on vähän silleen, että onko hän oikeasti onnellinen kanssa siinä, mitä hän tekee. Niin. Mutta, oli noissa uusissa biiseissä muutama sellainen niin sävelellinenkin. Joo. On. Örinä, mutta ei silti. Sanoisin, että se on sitä Amotin niin. Juttua, mutta unohdetaan Arch Enemy hetkeksi.